misionera, mutta he asuvat Espanjassa, ovat siellä lähetystyössä. Ellos le hablarán un poco más, porque veo que hay gente que quizás no han venido en la otra semana, entonces le voy a entregar el micrófono a ellos. Eli annan tämän mikrofonin heille, toivot kertomaan tähän lisää. Es un gusto para mí estar aquí. Minulle on ilo olla täällä. Nunca pensamos que íbamos a llegar tan lejos. Emme koskaan ajatelleet tulevamme näin kauas. Pero mi hijo tiene su esposa finlandesa. Mutta minun poikani, hänellä on suomalainen vaimo. Y han tenido su primera niña en Oulu. Ja heillä on ensimmäinen lapsi siellä Oulussa. Más lejos todavía. He ovat vielä kauempana täällä. Para conocerla. Ja tulimme tutustumaan heihin. El Señor nos ha regalado una nueva familia. Ja heillä on lahjoittanut meille uuden perheen täällä. Y conocemos más familia. Ja tunnemme enemmän. Porque el Señor nos ha hecho hermanos. Koska Herra on tehnyt meidät veljeksi ja sisareksi. Quisiera compartir una cosa muy pequeñita con ustedes que tuve esta mañana. Haluaisin jakaa ihan pienen asian tässä teidän kanssanne. Estaba leyendo la Biblia en la versión de las Américas. Luin Raamattua, meillä on tämä versio Amerikas. Y una parte me impresionó mucho. Ja siinä oli eräs kohta, joka teki minuun suuren vaikutuksen. En el Evangelio de Juan, capítulo 21. Johanneksen evankeliumissa luvussa 21. El versículo 15, cuando Jesús le dice a Pedro, Pedro, ¿me amas? Ja jakeessa 15, kun Jeesus kysyi Pietarilta, että rakastatko sinä minua? Pedro le contesta, Señor, tú sabes que te quiero. Ja Pietari vastaa hänelle, että Herra, kyllä sinä tiedät, että minä rakastan. Y vuelve a preguntar, Pedro, ¿me amas? Ja hän kysyy uudestaan, Jeesus kysyy Pietarilta, Pietari, rakastatko sinä minua? Y Pedro le dice, Señor, tú sabes que te quiero. Ja Pietari vastaa, että sinä tiedät, että olet minulle rakas. Y la tercera vez, Señor, le dice el Señor, Pedro, ¿me amas? Ja vielä kolmannen kerran Jeesus kysyi tätä samaa. Y le vuelve a decir, Señor, tú sabes que te quiero. Ja sitten Pietari vastaa, että sinä tiedät, että olet minulle rakas. Y esta contestación de Pedro me impresionó mucho. Ja tämä Pietarin vastaukset tekivät minun Esta vaikutuksen. sinceridad de Pedro. La sinceridad de Pedro. Se varmuus, mikä Pietarilla oli. De saber que una cosa es el amor y el otro querer. Hän tiesi, että on eri asia rakastaa kuin pitää jostakin. Y el Señor me preguntó esta mañana, Ja Herra kysyi minulta tänä aamuna, ¿me amas? rakastatko sinä minua? Yo quiero amarlo, Ja minä tahdon rakastaa häntä. no quererlo, Ei pelkästään pitää hänestä, amarlo. vaan rakastaa häntä. Y el Señor me dijo que Pedro llegó a amarlo. Ja Herra sanoi, että Pedro llegó a amarlo Pedro tuli rakastamaan häntä. después de que el Espíritu Santo controló su vida. Ja sen jälkeen, kun Pyhä Henki oli koskettanut hänen elämänsä. Hasta dar todo por Cristo. Ja hän oli valmis antamaan kaiken Jeesuksen vuoksi ja kuolemaan hänen vuokseen. Yo quiero que el Espíritu Santo me controle Ja minä haluan, että Pyhä Henki pitää minuakin hallinnassa, para amar a Cristo. jotta voisin rakastaa Jeesusta. Y yo siento en mi espíritu Ja minä tunnen hengessä, que la pregunta que el Señor me hizo esta mañana että se kysymys, jonka Herra teki minulle tänä es aamuna, para todos nosotros. että se on kaikille meille. ¿Me amas? Rakastatko sinä minua? Que el Señor nos ayude a amar. Herra, auttakoon meitä rakastamaan häntä. Que Dios se revele en nuestras vidas. Herra, ilmestykö meidän elämässä. Terve. Hola. Hauska tavata. Gusto de encontrar. Kiitos. Gracias. Es todo lo que puedo. Se on kaikki, mitä osaan. Bueno, estamos muy contentos por estar aquí. Olemme hyvin iloisia saadessamme olla täällä. Creemos que es voluntad de Dios. Ja uskomme, että se on Jumalan tahto. A Él no se le escapa nada. Häneltä ei mikään jää huomaamatta. Ni la hoja de un árbol se cae sin su voluntad. Ei edes puun lehti tipu ilman Jumalan tahtoa. Vamos a pedir a Dios que le dé fuerzas a mi hermana.
Pyydetään nyt Jumala, että hän antaa voimia. Está con un poco mal de la garganta, Tulkki on vähän kipeä kurkusta, pero tenemos un Dios sanador. mutta meillä on parantava Jumala. Amén. Amén. Vamos a orar por, ¿cómo es tu nombre? Heli. Eli. Heli. Eli. Padre, en el nombre de Jesús, te pedimos tu sanidad en Heli. Echamos fuera toda enfermedad, toda dolencia en el nombre de Jesucristo de Nazaret y confesamos su garganta sana. Echamos fuera el dolor, la ardencia, la inflamación, la infección, toda enfermedad, Padre. Por tus llagas, Heli está curada, Heli está sanada. Lo creemos, Señor. Creo en tu palabra. Creo que tú eres un Dios vivo, actuante, un Dios de milagros. Y declaro a Heli sana en el nombre de Jesús. Fortalécela, Señor. Y gracias, Padre, por darle fuerza, salud, vitalidad. En el nombre de Jesucristo de Nazaret. Amén. Amén. Aleluya. Quiero contar un breve testimonio Haluan kertoa lyhyen todistuksen hablando de sanidad. tästä terveydestä puhuen. Mi nieta nació con el lacrimal derecho obstruido, el conducto de las lágrimas, Elikkä minun lapsenlapsi syntyi, hänellä oli se y esto le produjo una, kyyneltiehyt jotenkin epämuodostunut. y esto le produjo una infección al nacer, Ja se tuotti tällaisen, aiheutti tulehduksen, kun hän syntyi. y nació con un absceso, un bulto, una bola, Elikkä hänellä oli siellä semmoinen en tukos su ojito, silmässä. y se le infectó. Ja se tulehtui. Los médicos le abrieron Ja sitten lääkärit avasivat sen limpiar la tiiveen infección, ja puhdistivat sen tulehduksen. pensando que eso iba a ser suficiente, pero no fue así. He uskoivat, että sillä se parantuisi, mutta ei ollutkaan niin. Otra vez se inflamó, Uudelleen se silmä le abrieron una segunda vez, ja tulehtui. Ja uudestaan taas avattiin se kyyneltiehyt. siendo tan pequeñita. Ja hän oli todella pieni. Sus padres, nosotros estábamos sufriendo, Ja hänen vanhempansa ja me isovanhemmat kärsimme kovasti tilanteesta. y los médicos decidieron esperar unos días, Ja lääkärit päättivät odottaa muutaman päivän. y se programó una cirugía con anestesia general Ja sitten he tekivät leikkauksen yleisanestesiassa para el jueves pasado. viime torstaina. El día miércoles oramos, Ja keskiviikkona oramos profundamente, rukoilemme kovasti. y el Señor hizo el milagro. Ja Herra teki ihmeen. Podemos poner la foto. Voimme laittaa nyt kuvan. Ella se llama Lumi. Hänen nimensä on Lumi. Lumi Ané Irene Lumi ja Irene. Castillo, o Castillo, como dicen ahí en Oulu. Y si usted puede ver el absceso en su ojito, el mismo día por la noche ya no lo tenía. Voitte nähdä tuossa vasemmalla Halleluja. kuvalla sen turvatuksen silmän alapuolella ja seuraavana päivänä tai samana iltana sitä ei enää ollutkaan. Fuimos al hospital para la cirugía, para la operación, Menimme sairaalaan sitä leikkausta varten y el médico dijo, no tengo que operar. ja lääkäri sanoi, että ei minun tarvitse enää leikata. Se ha abierto el conducto, Se tiehyt on auennut, no hay inflamación, ei ole enää turvotusta, no hay infección, ei ole tulehdusta. está sana. Hän on Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. La gloria es para el Señor Jesucristo. Él es el mismo ayer. Lapset pyhäkoululla, escuela dominical. Oi. Y por los siglos. Eli Herra on sama tänään ja ikuisesti. Amén. Gloria a Dios. Esta tarde me gustaría compartir uno de los fundamentos que en mi corazón arde por hablar al mundo. Tänään haluaisin jakaa sellaisia perusasioita, joita niin sydämeni palaa halusta puhua niitä. Y cumplir la visión del establecimiento del reino de Dios en la tierra. Ja täyttää sen Jumalan valtakunnan toteutumisen tällä maan päällä. Dios envió a su Hijo Jumala lähetti poikansa, para que todo aquel que en Él crea jotta jokainen, joka hänen uskoo, no se pierda ei hukkuisi, y tenga vida eterna. vaan saisi iankaikkisen elämän. Pero hoy en día hemos limitado el creer Mutta nykyään tänä päivänä olemme rajoittaneet uskoa a saber. vaan niin kuin tiedolla. Y saber no es lo mismo que creer.
Ja tietäminen ei ole sama kuin uskominen. El sentido de creer que Dios dice en la Biblia Eli se asia, että uskoo siihen, mitä Jumala sanoo Raamatussa, es obediencia. se on kuuliaisuutta. Y les voy a contar una anécdota sobre la obediencia. Ja nyt kerron tällaisen Para vitsin tästä tottelevaiskuuliaisuudesta. Había un misionero norteamericano en un pueblito, Eräs pohjois-amerikkalainen lähetystyöntekijä oli erässä kylässä, pueblito de las montañas. semmoisessa vuoristokylässä. Y este misionero norteamericano se transportaba en un pequeño burro Ja tämä lähetystyöntekijä matkusti pienellä aasilla. que él tenía, que lo había criado desde pequeño, Ja tämän aasin hän oli ihan pienestä pitäen kasvattanut. y era el único medio de transporte. Ja se oli se ainoa kulkuväline siellä. Lo quería mucho su burrito. Ja hän rakasti tätä aasiaa hyvin paljon. Como el misionero era un siervo de Dios, Ja kun tämä lähetystyöntekijä oli Jumalan palvelija, lo crió al burrito como cristiano. hän kasvatti aasistaan niin kuin kristityn. Y para que el burro camine, le decía gloria a Dios. Ja jotta aasi kävelisi, hän sanoi sille, että kunnia Jumalalle. Y para que el burro pare, le decía aleluya. Ja jotta aasi pysähtyisi, hän sanoi halleluja. Desde chiquito le enseñó a esta obediencia. Ja pienestä asti hän opetti aasille tämän El burrito kuuliaisuuden. estaba acostumbrado ya Ja aasi oli jo tottunut näihin sanoihin. a que cuando oía gloria a Dios caminaba. Kun hän sanoi kunnia Jumalalle, niin aasi käveli. Y cuando oía aleluya, Ja kun sanottiin halleluja, se detenía aasi pysähtyi inmediatamente. ihan heti. Un día lo llamaron de la oficina de misiones al misionero Ja eräänä päivänä sitten sieltä toimistolta kutsuttiin tätä lähetystyöntekijää. y tuvo que dejar encargando el burrito al pastor del pueblo. Ja hän joutui jättämään aasinsa sen kylän pastorille. Y le dice, querido pastor, Hän sanoi hänelle, että rakas pastori, quiero encargarte mi burrito, haluan jättää sinulle minun aasini, cuidármelo muy bien, että pidä siitä hyvää huolta, porque yo quiero mucho a mi burro. koska minä rakastan paljon tätä aasiani. Yo explicarte cómo tratar a mi burro. Ja minä kerron sinulle, kuinka Nunca kohdella pegarle. minun aasiani. Ei saa koskaan lyödä sitä, Nunca pegarle, ei koskaan saa lyödä, sino que decirle cuando quiere caminar, gloria a Dios. vaan kun haluat, että se kävelee, niin sano kunnia Jumalalle. Y el burrito caminar. Ja Y aasi para, kävelee. y para parar, decir aleluya. Ja jotta se pysähtyisi, niin sano halleluja. Y el burrito va a parar. Ja aasi pysähtyy. Pastor, por favor, cuida mi burro. Pastori, pidä huolta aasistani. Y el misionero se fue tranquilo dejando en manos del pastor al burrito. Ja niinpä tämä lähetystyöntekijä lähti tyytyväisenä jättäen aasinsa tälle pastorille. El pastor de la emoción que le dejaba el burro como medio de transporte. Ja pastori oli niin innoissaan siitä, kun hän oli saanut tämän aasin. Ni le puso atención a las indicaciones de Dios, Ei hän kiinnittänyt mitään huomiota niihin ohjeisiin, sino que estaba desesperado por ir a visitar las familias de la iglesia montado en el burro. hän oli niin innoissaan, että nyt hän pääsisi käymään kaikkien perheiden luona ratsastaan aasilla. Ni durmió esa noche. Hän ei edes nukkunut sinä yönä. Al otro día temprano se levanta, Ja sitten hän seuraavana aamuna herää aikaisin. se sube en el burro Hän nousee aasin y selkään. como no había atendido las indicaciones, Ja hän ei ollut kuunnellut niitä ohjeita. dice, ¡Hache burro! Ja hän sanoo sille aasille, että tju, Burro nada. mutta ei aasi. ¡Dale burro! Hän antaa näitä uusia käskyjä, mutta aasi ei liikahtakaan. En eso le picaba con el pie para que el burro camine. Ja sitten hän niillä kannuksillaan yritti sitä lyödä, mutta Cogía ei una saa. rama de un árbol y le pegaba al burro para que Sitten el hän burro otti camine. puunoksen ja löi sitä aasia, mutta aasi Y ei el liikkunut burro mihinkään. parado como burro. Mutta aasi oli pysyi vaan paikallaan. En eso el pastor dice, estoy perdiendo mi paciencia Ja silloin pastori sanoi, että nyt kyllä menetän kärsivällisyyteni. y está entrando ira en mí. Ja minä vihastun. Mejor antes que eso suceda, Ennen kuin se tapahtuu. mejor digo gloria a Dios. Parasta, että sanon ensin kunnia Jumalalle. Y el burro oye gloria a Dios. Ja kun aasi kuulee kunnia Jumalalle, niin aasi lähtee sanomaan liikkeelle. Corriendo a toda velocidad y el pastor encima del burro. Aasi juoksi kovaa vauhtia ja pastori siinä aasin seassa. ¡Hey, para Ja burro! sitten huusi pysähdy aasi. ¡Stop burro! Pensó que como era Stop, del misionero, stop. aquí no hablaba. Pysähdy aasi. Y el burro no paraba. Mutta aasi ei pysähtynyt. Y en eso el burro
toma un camino que va a un abismo. Ja sitten Aasi ottaa semmoisen reikin, joka meni kohti semmoista kuilua. No había más camino. Ei ollut enää tietä. El final del camino que tomó el burro Ja se loppui se reiki, minkä conducía a Aasi un precipicio profundo. se johti semmoiseen Y el burro iba a toda velocidad. Ja Aasi juoksi sinne kovaa Y el vauhtia. pastor sabía que ese camino terminaba en un abismo. Ja tämä pastori tiesi, minne tämä reitti johti. Ya estaba muy preocupado. Ja pastori oli tosi huolissaan. ¡Para, burrito! ¡Para! Pysähdy Aasi. ¡Por favor, Dios mío! ¡Para el burro! Jumalani, Y pysähdy. el pastor pensó que iba a morir. Ja pastori ajatteli, että hän kuolisi. A unos 2 o 3 metros cerca del final del camino al abismo, 2-3 metriä ennen sitä el putousta. pastor desesperado grita: Pastori huutaa kauhuissaan. Señor, voy a morir. Herra, minä kuolen. Te entrego mi alma. Annan sinulle sieluni. ¡Aleluya! Halleluja. Y el burro oye aleluya. Ja Aasi kuuli halleluja. Ja Aasi jarrutti. Y frena a raya. Y queda a 1 milímetro Ja se jäi millin päähän del siitä filo del abismo. kuilun reunalta. Y el pastor, bien agarrado a las riendas, Ja pastori piti niistä ohjista kiinni cerrado los ojos, ja oli silmät kiinni. despacio empieza a abrir un ojo, Ja avaa varovasti toista silmää. abre el otro ojo Ja avaa toisen silmän. y ve que todo está en calma. Ja katsoo, että kaikki on kunnossa. Ve que el burro está parado. Ja hän huomaa, että Aasi on pysähtynyt. Se regresa a ver, Ja hän katsoo uudestaan. ve el abismo abajo, Ja näkee sen rotkon siellä alhaalla. en el filo, en el límite. Ja hän näkee sen Y el reunan. pastor se empieza a tocar. Ja pastori alkaa kokeilla. Lo toca el burro, Hän koskettaa Aasia. respira profundo Hän hengittää y syvään. dice: ¡Estoy vivo! Ja hän sanoo, olen elossa. ¡Estoy vivo! Olen elossa. ¡Gloria a Dios! Kunnia Jumalalle. Gloria a Dios, ese gallo. Aleluya, aleluya. La obediencia, Kuulija Jeesus. la obediencia. Una de las palabras con las que el Nuevo Testamento nos habla de Jesucristo es la palabra Señor. Yksi sanoista, jolla Uudessa testamentissa puhutaan Kristuksesta, on Herra. La palabra Señor viene del griego Kyrios, Sana Herra tulee kreikankielistä sanasta Kyrios, que traducido al castellano pierde fuerza. joka kun se käännetään espanjaan, niin se menettää ikään kuin voimansa. Porque en el español decimos Señor Pérez, Señor Rodríguez. Koska Espanjassa käytetään tämä Herra-sanat Herra Pérez, Herra Rodríguez. En el inglés quizá ya hay algo de diferencia, Englanniksi on jo ehkä vähän eroa, porque en el inglés para decir Señor, refiriéndose al apellido, koska Englannissa kun sanotaan Herra ja puhutaan sukunimestä, dices Mister. sanotaan Mr. Pero para referirte a Jesús, Mutta kun puhutaan Jeesuksesta, no dices Mr. Jesus, ei sanota Mr. Jesus, dices Lord. sanotaan Lord. Pero en el español no hay esa diferencia. Mutta espanjaksi ei ole sitä eroa. Y por eso ha perdido fuerza y ha perdido el poder de la semántica del nombre de Jesucristo como Señor. Ja siksi se on niin kuin menettänyt merkityksen tai voimansa tämä Herra-sana espanjaksi. El original del griego, Alkuperäisessä kreikan kielessä Kyrios, tämä sana Kyrios, traducido al español sería amo, käännettynä espanjaksi olisi niin kuin isäntä, dueño, rey, kuningas, señor, herra, jefe, autoridad. homo, Él manda, yo obedezco. joku, joka käskee ja jota tottelen. El término Kyrios Tämä termi Kyrios, determina la posición se merkitsee sitä de Jesucristo, Jeesuksen niin kuin que el apóstol San Pablo muotilaa. nos explica en Filipenses, Apostoli Paavali kertoo siellä Filippiläiskirjassa capítulo 2, luvussa 2 versículo del 6 al 11. ja jakeista 6-11. Filipenses 2, vamos a ver en la Biblia, Katsotaan sieltä Raamatusta Filippiläiskirja 2 ja del 6 al 11. Si lo tiene, diga amén. Joku sinulla on valmista, sano amen.
Podemos leerlo juntos a la cuenta de 3. Voimme lukea yhdessä. Lasketaan 3. Filipenses. Sería bueno que leyera la Biblia todos los días. Olisi hyvä, että lukisi Raamattua joka päivä. Ahí va a encontrar más rápido el libro. Niin löytää sitten nopeammin kohdan. ¿Lo tiene ya? Amén. Oletteko löytäneet jo? Filipenses 2, del 6 al 11. El cual siendo, vamos a contarlo, 1, 2 y 3. En español, ¿no? ¿O lo tienen en inglés? En espanjaksi luetaan. En español. Yhtenä. Desde el 6, 1, 2 y 3. El cual siendo en forma de Dios, No estimó ser igual a Dios como cosa que aferrarse, sino que a sí mismo, tomando forma de siervo, hecho semejante a los hombres, y estando en la condición de hombre, se humilló a sí mismo, haciéndose obediente hasta la muerte y muerte de cruz. por lo cual Cual Dios también lo exaltó hasta lo sumo, y le dio dio un nombre nombre que es sobre todo nombre, para que en el nombre de Jesús se doble toda rodilla de los que están en los cielos y en la tierra y debajo de la tierra. Toda lengua confiese que Cristo es Señor. para gloria de Dios Padre. Amén. Amén. Eli suomeksi vaan hänellä oli Jumalan muoto, mutta hän ei pitänyt kiinni oikeudestaan olla Jumalan vertainen, vaan luopui omastaan. Hän otti orjan muodon ja tuli ihmisten kaltaiseksi. Hän eli ihmisenä ihmisten joukossa. Hän alensi itsensä ja oli kuulijainen kuolemaan asti, ristin kuolemaan asti. Sen tähden Jumala on korottanut hänet yli kaiken ja antanut hänelle nimen, kaikkia muita nimiä korkeimman. Jeesuksen nimeä kunnioittaen on kaikkia polvistuttava, kaikkia niin taivaassa kuin maan päällä ja maan alla. Ja jokaisen kielen on tunnustettava Isän Jumalan kunniaksi. Jeesus Kristus on Herra. Siendo Dios, Jesucristo ha existido y está desde siempre y ha coexistido con el Padre. Eli Jeesus, koska hän oli Jumalan muoto, hän on ollut aina olemassa. Y con el Espíritu Santo es uno. Ja Pyhän Hengen kanssa hän on yksi. Podemos leer Juan capítulo 10, versículo 30, por rápidamente decirlo. El Padre y yo, uno somos. Isä ja minä olemme yksi. Sanotaan siellä Johanneksen evankeliumissa. Es igual a Dios. Hän on samanlainen Jumalan kanssa. Es Dios. Hän on Jumala. Nuestra mente finita, limitada, Meidän mielemme on sellainen, joka on rajoittunut. no nos permite comprender la grandeza, la majestuosidad, Se ei anna meidän ymmärtää sitä suuruutta el poder, la dimensión, ja voimaa ja ulottuvuutta, porque nosotros somos las criaturas, koska me olemme luotuja. somos los creados. Meidät on luotu. Él es Dios, Hän on Jumala. Él es el creador. Hän on luoja. Jesucristo es el creador. Ja Jeesus Kristus on luoja. Podemos ver en Salmos 110, versículo 1. Voimme lukea sieltä psalmien kielestä psalmista 110 ja jakeesta 1. El texto dice el Señor a mi Señor. Siellä sanotaan, että Herra sanoi minun Herralleni. Jesús estuvo y está y estará con el Padre. Jeesus oli ja on Isän kanssa. No tiene principio ni tiene fin. Hänessä ei ole alkua eikä loppua. Salmo 110:1. Eli psalmi 110 ja 1. Puedes leerlo tal vez. Eli täällä sanotaan näin, Herra sanoo minun Herralleni, istu oikealle puolelleni, minä kukistan vihollisesi, panen heidät jalkojesi alle korokkeeksi valtaistuimesi eteen. Dejó su condición divina para rebajarse a ser como una criatura. Eli hän jätti sen jumalallisen muotonsa ja alensi itsensä. Quiero preguntarles a vosotros. Haluan kysyä teiltä. Levante la mano quien quisiera ser perro. Nostakaa käsi jokainen, joka haluaisi olla koira. Nadie. Ei kukaan, Porque todos nos aferramos a nuestra naturaleza, koska kaikki haluamme pitää kiinni siitä a omasta nuestra olemuksesta. posición. Siitä, mitä me Soy itse ser humano. omasta olomuodosta. ¿Cómo voy a ser
perrito. Kuinka haluaisin olla koira? Yo tengo inteligencia, Minä olen älykäs. tengo pensamiento, Minulla on ajatuksia reflexiono, ja puedo hablar. pystyn puhumaan. Imagínate desde la posición de Dios. Ajattele sitä jumalallista olomuotoa. No escatimó ser Dios. No Se aferró a ser. no se aferró, Eli hän ei niinku pitänyt kiinni sitä oikeudesta se olla Jumala. despojó, Hän luopui siitä jumalallisesta abandonó su olomuodosta. condición que nosotros en nuestra mente humana no podemos entender. Hän jätti sen jumalallisen olemuksensa, jota me emme niinku meidän rajoittuneella käsityksellä pysty ymmärtämään. Si nos pone la piel de gallina a la pregunta si queremos ser perro, Meidät saa kanan lihalle ajatuskin siitä, että voisimme olla koiria. para nosotros nos resulta imposible entender la dimensión Meidän on vaikea niinku ymmärtää sitä ulottuvuutta. de cómo Jesús, siendo Dios, se despojó de su divinidad. Kuinka Jeesus, kun hän oli Jumala, niin hän niinku hylkäsi sen olomuotonsa. Nosotros nos aferramos a nuestra naturaleza, pero Jesucristo no se aferró a su naturaleza Me divina. pidämme kiinni meidän niinku olomuodostamme, mutta Jeesus ei. Se despojó. Hän luopui siitä. La condición de negación está en el ADN de Dios. Eli se olomuoto on siinä Jeesuksen Jumalan DNAssa. No se aferró. Hän ei niinku pitänyt kiinni siitä. No dijo, ¿por qué yo, Padre? Hän ei sanonut, että no miksi minä, Isä? ¿Por qué a mí? Miksi minulta pyydät? Quizá mejor, ¿por qué no mandamos a uno de los ángeles? Miksi ei lähetettäisi jotain enkeleistä? O quizá más adelante esperemos un poco más, la humanidad puede ser que cambie. Tai voihan se olla, että ihmiskunta vielä muuttuu, ei meillä mikään kiire ole. Sí le suena esta reacción, ¿no? Miltäs tämä kuulostaa? Más bien, Él aceptó y en la humildad representó la máxima expresión Ja vaan hän hyväksyi sen ja oli niin kuin, kuuliainen semmoiseen niin kuin äärimmäisyyksiin asti. siendo el modelo y el ejemplo. Ja hän oli esimerkkinä. Y no solo que se humilló haciéndose hombre, sino que aún más bajó otro escalón. Hän ei pelkästään alentunut olemaan ihminen, vaan hän alentui vielä siitä enemmän. Se hizo siervo. Hän alensi itsensä niin kuin palvelijaksi. En la actualidad esta palabra no es muy bien vista. Itse asiassa tätä sanaa ei ole nähdä kovin hyvässä valossa. Todos quieren un lugar. Kaikki haluavat jonkun paikan. Todos quieren aplausos, Kaikki haluaa uploadia jonkun aseman. fama, Menestystä. gloria, Kunnia. reconocimiento. Tunnustusta. Nadie quiere servir. Kukaan ei tahdo palvella. Nadie quiere ser el último. Kukaan ei halua olla viimeinen. Jesucristo no solo se ofreció a ser el último, Jeesus ei pelkästään lupautunut olemaan viimeinen, sino que su negación llegó al tope. vaan se hänen itsensä kieltäytyminen meni ihan sinne huippuunsa asti. Llegó a la cruz. Hän sinne ristille asti. En los tiempos de Jesús, Jeesuksen aikana, los reos eran crucificados eli sinne rikolliset ristiinnaulittiin. ellos mismos cargaban con su cruz He itse kantoivat ristinsä a vista de todo el pueblo, kaiken kansan nähden, conduciéndose hasta el lugar apartado de la ciudad, kulkien siihen paikkaan, joka oli kaukana kaupungista, donde públicamente los crucificaban. ja missä he niin kuin ihmisten nähden ristiinnaulittiin. Jesucristo llevó su cruz Jeesus Kristus kantoi itse ristinsä como un delincuente, niin kuin rikollinen, como un reo, niin kuin vanki, siendo Dios. ollen kuitenkin Jumala. Amén. Por lo cual, Sen vuoksi ahora sí podemos ver la conclusión del drama de la humillación de Cristo. ja sitten voimme nähdä ne johtopäätökset siitä Jeesuksen nöyrtymisen draamasta. De la obediencia, Kuuliaisuus. del amén de Jesucristo al Padre. Sitä kuuliaisuutta, mitä Jeesus oli Isälle. Por eso Dios lo exalta hasta lo sumo. Sen takia Jumala kohottaa hänet sinne korkeuksiin asti. ¿Qué es lo sumo?
Mikä on se korkein? Máximo, más alto. Se on se kaikkein No hay algo korkein. más allá. Jotain mitä korkeampaa ei Es lo enää ole. máximo. Se on se huippu. No hay nada más arriba. Ei ole enää mitään sen yläpuolella. Y le dio un nombre que es sobre todo nombre. Ja antoi hänelle nimen, joka on kaikkien nimien yläpuolella. Y ante este nombre, Ja tämän nimen edessä toda rodilla se doblará, kaikkien polvet toda lengua polvistumaan. confesará Ja kaikki kielet, que Jesucristo es el Kyrios, kaikki kielet tunnustaa, että Jeesus el Kristus on amo, Herra, Kyrios, el dueño, el jefe, pomo, el gobernante, hallitsija, el rey, kuningas. el que manda. Se, joka Amén. käskee. Amen. Aleluya. La iglesia evangélica ha cometido un grave error. Evankelien seurakunta on tehnyt suuren virheen. Llevo 20 y pico de años en el ministerio a tiempo completo. Olen täysipäiväisessä työssä seurakunnassa noin yli 20 vuotta. Y en América Latina, Ja Latinalaisessa Amerikassa después de la década del 40 y del 50, 40- ja 50-lukujen jälkeen el evangelio se ha propagado rápidamente. evankeliumi on levinnyt nopeasti. Yo estoy convencido que el Espíritu Santo visitó desde esa fecha América Latina. Olen varma, että Pyhä Henki kävi Etelä-Amerikassa noihin aikoihin. Y ha habido un crecimiento numérico de la iglesia muy rápido. Ja siellä on ollut seurakunnissa hyvin suuri kasvu. Pero hemos cometido un error, Mutta olemme tehneet yhden virheen. que cuando predicamos a Jesucristo, Ja kun saarnaamme Jeesuksesta Kristuksesta, decimos, sanomme, levante la mano el que quiera aceptar a Jesucristo como Salvador personal. nosta käsiä jokainen, joka haluaa ottaa Jeesuksen vastaan henkilökohtaisena pelastajana. Yo mismo he propuesto esta petición. Minä itse olen ehdottanut tätä. Ven a Cristo y tendrás paz. Tule Jeesuksen luokse ja sinulla on rauha. Ven a Cristo y tendrás gozo. Tule Jeesuksen luokse ja saat riemuita. Ven a Cristo y tendrás vida eterna. Tule Jeesuksen luokse ja saat ikuisen elämän. Sí, es verdad. Kyllä, se on No es totta. mentira. Ei se ole valetta. Pero no es la propuesta del Evangelio. Mutta se ei ole evankeliumin Porque la tarkoitus. propuesta del Evangelio Koska evankeliumin tarkoitus no es presentar a Jesús como Salvador. ei ole esittää Jeesusta kuten henkilökohtaisena vapahtajana, Que la salvación es una consecuencia vaan pelastus on seurausta de haber aceptado primero siitä, että on ensin ottanut vastaan tai hyväksynyt a Jesucristo como Señor. Jeesuksen Kristuksen Herrana. Kyrios, Amén. Herrana, Amo. kirjauksena, isäntänä. dueño. Yo rindo mi vida. Minä vuodatan elämäni. El llamado no es solamente para que yo me beneficie. Ei se kutsu ole vain sitä varten, että minulla olisi siitä jotain hyötyä. Yo he escuchado a predicadores decir, acepta a Cristo en tu corazón, pobrecito, Él está afuera golpeando la puerta de tu corazón. Olen kuullut, että pastorit sanoo, että ota Jeesus vastaan elämääsi. Se raukka siellä kolkuttaa sydämesi ovella. Diciendo, como dice la palabra, he aquí estoy a la puerta y llamo. Raamatussa sanotaan kyllä, että minä olen ovella ja kolkutan. Pobre Jesús, Jeesus raukka. está afuera, Se on ulkona temblando de frío. ja paleilee siellä kylmästä. Y no es finlandés. Eikä se ole suomalainen. Ábrele tu corazón. Avaa nyt sydämesi. No, Ei. no, Ei. ¡ey! ¡Ey! Jesucristo es el Señor. Jeesus Kristus on Herra. Él es el Rey. Hän on Yo kuningas. tengo que estar agradecido profundamente Minun täytyy olla syvästi kiitollinen, que Él me haya aceptado, että hän on hyväksynyt minut. que Él me haya amado, Että hän on kutsunut minua. que se haya despojado de su condición divina Että hän on alentanut itsensä siitä jumalallisesta olomuodostaan para hacerse como yo. tullakseen minun kaltaiseksi. No tenía por qué hacerlo. Ei hänen ollut pakko Lo tehdä hizo sitä. por amor. Hän teki sen rakkaudesta. Por eso el Padre Siksi Isä no lo rebaja a una oferta para mejorar mi vida, Siksi Isä ei alenna häntä sellaiseksi tarjoukseksi, jolla minä voisin sino parantaa que elämääni, lo levanta a lo sumo, vaan Isä korottaa hänet sinne kaikkein a lo korkeimpaan, máximo, sinne kaikkein korkeimmalle, para que yo lo reconozca jotta minä tunnustaisin hänet y proclame
ja julistaisin, no solo con mis palabras, ei pelkästään sanoillani, sino con mi vida, vaan koko elämälläni, que yo soy un siervo de Jesucristo. että minä olen Jeesuksen Kristuksen Que para palvelija. Él es toda la gloria, Hänelle on que kaikki para Él kunnia, es toda la honra, hänelle que kaikki para Él kunnia, es toda la alabanza, hänelle kaikki ylistys. que no hay otro nombre debajo del cielo dado a los hombres Ei en ole el toista cual nimeä taivaan alla kuin hallemos hänen nimensä. salvación. Amén. Por eso la palabra de Dios dice que inclusive aún ni a Jesucristo en carne lo anhelemos. Ja siksi sanassa sanoo, että Jeesusta Kristusta, että emme edes lihassa häntä kaipaisi. Porque Dios lo resucitó Koska Jeesus nousi ylös y le dio autoridad ja hän antoi, sobre todo imperio, ja hän antoi sobre kaikki todo vallan, principado, kaikki sobre todo vallan, gobierno, kaikkien hallinnon, sobre todo kaikkien nombre, vallan, kaikkien el nimien, poder de la resurrección. ylösnousemisen Lo voima. corona como rey Kruunaa hänestä de reyes kuninkaiden y kuninkaan Señor de señores. ja herrojen Herra. Amén. Amen. ¿Has aceptado tú a Jesucristo en tu corazón como Salvador o como Señor? Oletko vastaanottanut Jeesuksen sydämellesi pelastajana vai Herrana? Dos aspectos importantes. Ja kaksi tärkeää näkökohtaa. Volvamos a Filipenses capítulo 2, Mennään takaisin sinne Filippiläiskirjeeseen lukuun 2 versículo 5. ja jakeeseen 5. El contexto con el que empieza el versículo 6 Eli tässä on se teema, miten alkaa ja jae 6. es un desafío para nosotros. Eli siinä on meille haaste. Porque el versículo 5 dice, haya pues en vosotros este mismo sentir que hubo en Cristo Jesús. Koska tässä sanotaan, olkoon teillekin sellainen mieli, joka Kristuksella Jeesuksella oli. ¿Cuál fue el sentir que hubo en Cristo Jesús? Millainen oli se Jeesuksen mieli? Negación, Hän kielti itsensä. humildad, Hän nöyrtyi. servicio, Hän palveli. obediencia. Oli kuuliainen. No se aferró a su condición. Hän ei pitänyt kiinni siitä, mitä hänellä oli, Se rebajó vaan hän alensi itsensä para servir, palvellakseen. para darse, Hän antoi itsensä, para que otros sean salvos. jotta toiset pelastuisivat. En Lucas capítulo 9, versículo 23, Luukkaan 9. luvussa jakeessa 23 podemos entender voimme ymmärtää el corazón de Dios, Jumalan sydämen, porque hay una explicación más profunda sobre la negación. koska tässä on vielä tarkempi selitys siitä Lukas- itse kieltämisestä. 9:23. Luukas 9.23. Si lo tiene, diga amén. Jos Lucas toinen 9, niin sano aamen. 23. Y decía a todos, si alguno quiere venir en pos de mí, niéguese a sí mismo, tome su cruz y cada día sígame. Jeesus sanoi kaikille, jos joku tahtoo kulkea minun jäljessäni, hän kieltäköön itsensä, ottakoon joka päivä ristinsä ja seuratkoon minua. Haya pues en vosotros esta misma actitud que hubo en Cristo Jesús. Olkoon teilläkin sellainen mieli kuin Jeesuksella oli. El que quiera ser mi discípulo, tome su cruz, niéguese a sí mismo y sígame cada día. Joka tahtoo olla opetuslapseni, ottakoon ristinsä, kieltäköön itsensä ja seuratkoon minua joka päivä. Dos condiciones fundamentales para ser discípulo de Jesucristo. Kaksi perusehtoa, jotta voisi olla Jeesuksen opetuslapsi. No se refiere a ministerio. Ei ole kyse nyt jostain työtehtävästä. Decimos nosotros el siervo de Dios, Me sanomme Jumalan palvelija, porque predica bonito. koska hän saarnaa hienosti. El siervo de Dios porque canta bonito. Jumalan palvelija, koska hän laulaa kauniisti. En español de América Latina hay una palabra que es siervazo. Siis Etelä-Amerikassa on sana siervazo, joka on tämä niinku superpalvelija. No sé cómo traducir al finlandés siervazo, pero Se voi olla superpalvelija. no se refiere a la actividad
Ei ole kyse nyt niistä aktiviteeteista. Yo conozco personas que si no les dices pastor se enojan. Tunnen henkilöitä, että jos ei heille sano pastori, he suuttuvat. Hay otros hay que decirle reverendo. Toisille täytyy sanoa reverendo. Etelä-Amerikassa riittää näitä titteleitä, ei ole Suomessa. En mi iglesia yo les prohibí que me digan pastor. Omassa seurakunnassani kielsin heitä kutsumasta minua pastoriksi. Y mi papá cuando me escribió me puso Javier. Isäni kun kirjoitti minua, hän sanoi, laittoi siihen Javier. No se trata de una actividad. Ei ole kyse nyt näistä aktiviteeteista. Haya pues en vosotros esta actitud. Olkoon teilläkin sellainen mieli. Carga con tu cruz. Kanna ristiäsi. Llégate. Kiellä itsesi. Si yo estoy ahora con corbata y trajes por respeto a vosotros. Jos minulla nyt on tässä solmia ja puku päällä, niin se on ihan kunnioituksesta teitä kohtaan. Si me permitís sacarme el nudo de la corbata me sentiría más cómodo. Jos voisin ottaa tämän Sí, me dais pois, permiso. voisin tuntea itseni paremmaksi. Ay, gracias. Ay, Annatteko luvan ottaa tämän solmion ya pois? me siento en familia. Nyt tunnen itseni olevani perhettä. Dos requisitos para ser discípulo. Eli 2 vaatimusta ollakseen opetuslapsi. Hay en vosotros esta actitud. Olkoon teillä sellainen Kristuksen mieli. Niégate a ti mismo. Kiellä itsesi. Ya no soy importante yo. En ole enää tärkeä minä. Yo cuando bautizo en mi iglesia en Murcia, Kun minä olen siellä seurakunnassa Mursiassa, les explico a los hermanos que el bautismo es muerte. opetan siellä, että kasteelle meno on kuolemista. Muertos juntamente con Cristo, Siinä kuollaan yhdessä Kristuksen kanssa. para juntamente con Él resucitar. Ja yhdessä hänen kanssaan noustaan kuolleista. Yo a veces digo que ya no quiero decir te bautizo en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, Joskus sanoin, että en haluaisi sanoa enää, että kastan sinut Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. sino decir te mato en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Tapaan Santo. sinut Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amén. Dos condiciones para ser discípulo. 2 ehtoa ollakseen Jeesuksen opetuslapsi. Hay en vosotros esta actitud que hubo en Cristo Jesús. Olkoon teillä Kristuksen mieli Niégate a ti mismo. ja kiellä itsesi. Carga con tu cruz. Kanna ristisi. Mira a los demás como superiores a ti. Katso, pidä muita itseäsi yläpuolella olevina. Ya no quiero volver nunca más a esta iglesia. En halua enää koskaan tulla tähän seurakuntaan. No me saludó el pastor. Pastori ei tervehtinyt minua. Y la hermana me miró mal. Ja tuo sisään katsoi minua. Gloria a Dios. oudosti. Kunnia Jumalalle. Aleluya. Halleluja. Hay en vosotros esta misma actitud que hubo en Cristo Jesús. Olkoon teillä Kristuksen mieli. Niégate a ti mismo. Kiellä itsesi. Dice la palabra de Dios Jumalan sana sanoo, que el que quiera ser el primero, että se, joka tahtoo olla ensimmäinen, siéntese como el último. hänen pitäisi jäädä viimeiseksi. No se autovalore. Älkää arvioiko Deje que Dios me salve. itseänne, antakaa Jeesuksen arvioida teille. Pero no me refiero al ministerio. Mutta en nyt puhu palvelutehtävästä, Me refiero al carácter. vaan puhun luonteesta, Me refiero a la vida. puhun elämästä. ¿Cómo es en casa? Millaista on kotona, Cuando llega del trabajo. kun tulet töistä, Llegó el papá. tuli isä, Aquí estoy yo. Servidme todos. ja palvelkaa minua kaikki. No, yo soy la mamá. Soy dueña de la cocina. Minä Nadie olen entra aquí. äiti, minä olen Cuchillo. täällä emäntä, kukaan ei saa tulla tänne. Siellä. Yo soy el hijo. Minä olen poika, Y no quiero limpiar. ja minä en tahdo siivota. Y soy adolescente. Minä olen jo nuori, Y mi habitación nadie entra. kukaan ei tule minun huoneeseeni. El trato con la familia. Se, miten kohtelet perhettäsi, Porque Dios ve tu intimidad. koska Jumala näkee ne hetket, jos olet yksin. Dios ve tu corazón. Jumala näkee sydämesi. Aquí, ahora mismo, todos somos guapos, bonitos. Täällä olemme kaikki kauniita ja ihania. Dios le bendiga. Jumala siunatkoon sinua. bendiga. Jumala siunatkoon sinua sisällä. Dios le bendiga. ¿Cómo está? Bien, muchas gracias. ¿Y usted cómo está? Yo muy bien. Minä voin oikein hyvin. Kuinka sinä voit? Y cuando entra al coche, Sitten kun hän menee autoon. ¿por qué se ríen? Miksi te nauratte? ¿Viste el pastor? Näitkö se pastori? Sí. ¿Y le viste a la mujer del pastor? Joo, näitkö se pastorin vaimon? Lleva los mismos zapatos 3 domingos. Hänellä on 3 kertaa samat kengät jalassa.
chisme, juoruja, crítica. kriittisyyttä. Caemos, macheteamos. No sé cómo es en finlandés. No, Ei. hay en vosotros esta misma actitud. Jesús nunca habló mal de nadie. Olkoon teillä Kristuksen mieli. Jeesus ei koskaan puhunut pahaa toisista. Yo creo que debemos tener 4 principios fundamentales para hablar. Meillä pitäisi olla 4 semmoista peruskohtaa, mistä puhua. Para edificación, Rakennukseksi, con gracia, armosta, con el carácter de Cristo Jeesuksen luonteen mukaisesti y con fe. ja uskossa. Fuera de esto Ilman näitä es pecado. kaikki mitä teemme on syntiä. Amén. ¿Cómo te comportas en el trabajo? Kuinka sinä käyttäydyt työpaikalla? ¿Reniegas de tu jefe? Valitatko pomostasi? ¿Anhelas cumplir ya la edad para jubilarte? Odotatko, että saisit päästä jo eläkkeelle? Siempre dices, estoy harto de este trabajo. Sanotko aina, että olen ihan kypsä tähän työhön? Es un poco más difícil decir, estoy harto de este país porque Finlandia es muy bonito. Ja vaikeampi sanoa, että olen kyllästynyt tähän maahan, koska Suomi on kaunis. Pero quizá aquí digas, estoy harto de esta nieve. Mutta ehkä sanoa, että olen kyllästynyt ¿Cuándo se tähän va la lumeen. nieve? Milloin tämä lumi lähtee ¿Cuándo pois? viene el verano? Milloin tulee kesä? ¿Y cuando llega el verano? Ja sitten kun on kesä, Estoy harto de este calor. olen kyllästynyt tähän kuumuuteen. El Señor Jesucristo nos enseñó que hay 2 reinos. Jeesus opetti meille, että on 2 valtakuntaa. El reino de las tinieblas Pimeyden valtakunta y el reino de Dios. ja Jumalan valtakunta. El reino de las tinieblas tiene su idioma. Ja pimeyden valtakunnalla on oma kielensä. ¿Sabe cuál es el idioma del reino de las tinieblas? Tiedättekö, mitä kieltä siellä puhutaan? La queja avanza. Siellä puhutaan sellaista kieltä, että valitus El reino de lisääntyy. Dios tiene su idioma, Ja siellä Jumalan valtakunnassa on oma kielensä. que es la alabanza. Ja se on ylistys. Nämä riimas espanjaksi. Pero parece que muchos no dejamos el idioma del reino de las tinieblas. Mutta monesti meille jää tämä pimeyden valtakunnan kieli. Nos quejamos del marido, Valitamme aviopuolisosta nos quejamos de la mujer, ja aviopuolisosta. nos quejamos de los hijos, Valitamme lapsista nos quejamos de los padres, ja vanhemmistamme. nos quejamos de los líderes de la iglesia, Valitamme seurakunnan nos quejamos johtohenkilöstä, del gobierno, hallituksesta nos quejamos del clima, ja säästä. hasta de nosotros mismos. Ja joskus valitamme jopa itsestämme. El Señor Jesús habló de 2 caminos, Jeesus puhui 2 tiestä. el camino ancho Se lavea tie y el camino angosto. ja se kaita tie. Y a veces nosotros decimos, en el camino ancho están las prostitutas, los ladrones, los violadores. Joskus me sanomme, että siellä lavealla tiellä on kaikki varkaat, prostituoidut. Y en el camino angosto están los curas, las monjas, los pastores, los diáconos, los misioneros. Kaidalla tiellä on pastorit ja lähetystyöntekijät ja nunnat ja munkit. Ja Yo estoy en el camino del medio. minä olen keskitiellä. Y nos inventamos ese camino. Ja me keksimme itse sellaisen tien. Porque no soy tan malo, Koska en minä ole niin paha, pero tampoco soy tan santo. mutta en ole myöskään niin pyhä. Y nos inventamos un término medio. Ja me keksimme tällaisen keskitien. Solo para las carnes hay término medio. Mutta pelkästään lihalle on semmoinen keskitie. Pero en la palabra de Dios no hay término medio. Mutta Jumalalla ei ole sellaista. O eres frío Olet kylmä o eres caliente. tai olet kuuma. Pero por cuanto eres tibio, Mutta jos olet haavea, te vomitaré de mi boca. minä oksennan sinut suustani. Amén. Amén. Hay en vosotros esta misma actitud que hubo en Cristo Jesús. Olkoon teissä se Jumalan, Jeesuksen mieli. Niégate a ti mismo. Kiellä itsesi. No es tu beneficio. Ei se ole sinun hyödyksesi. No es tu comodidad. Ei, että sinulla olisi No mukava es olla. tu bienestar. Että sinulla olisi kaikki hyvin. No es tu presente ni tu futuro. Se ei ole sinun nykyhetkesi eikä tulevaisuutesi, Es Cristo. vaan on kyse Kristuksesta. Amén. Amén. Es Cristo. On kyse Kristuksesta. Por Él. Hänen Para vuokseen. Él. Häntä Son varten todas las cosas. ovat kaikki asiat. Él hizo todas las Hän cosas. teki Él kaiken. es el dueño de todas las Hän on cosas. kaiken Él isäntä. tiene sus manos tu vida. Hänen käsistään tulee sinun elämäsi. Él conoce y sabe cuántos cabellos tienes. Hän tuntee hiustasi lukumäärän. Y ni la hoja de un árbol se cae sin su voluntad.
Eikä ilman hänen tahtoa edes puusta tipuhda ¿Por qué te lehtiä. preocupas? Miksi sä olet huolissasi? Él tiene todo en sus manos. Kaikki on hänen käsissään. Si eres de Cristo, Jos sinä olet Kristuksen oma, tú ya has muerto. sinä olet jo kuollut. Si yo pongo aquí un féretro Jos minä laitan tähän y me acerco al Arco. cadáver que está en la tumba, Un arco. haudan. Ei, arku. Arku. si yo pongo aquí un arco Jos laitan tähän ruumisarkkuun. y me acerco al cadáver que está aquí Ja lähestyn sitä ruumista, joka on y le tässä. digo, tonto, infeliz, con dos palabras, y lo insulto, Jos sanon hänelle tyhmä ja ¿Qué puhun hace el hänelle cadáver? rumasti, niin mitä tämä kuollut ¿qué tekee? hace el cadáver? Mitä se kuollut tekee? Se sienta y me da un golpe. Nouseeko se ja lyö minua? O si yo llego al cadáver Tai jos minä menen sen viereen y le digo, maravilloso, glorioso, hermoso, ja sanon, että ai kun sinä olet ihana, ¿se sonríe? hymyileekö se? ¿Qué hace el cadáver? Vai mitä se kuollut tekee? Está muerto. Ei mitään, sillä se on kuollut. Ya no vivo yo, En enää elä minä, más Cristo vive. vaan Kristus elää minussa. Amén. Pero no es en el culto, Mutta ei ole kyse kokouksesta, no es en el ayuno, eikä paastosta, en la oración, rukouksesta, es en el autobús, es en el trabajo, vaan se on joka paikassa. es en el taxi, Töissä, taksissa, bussissa es en el salón de la casa, ja kotona, olohuoneessa, en la habitación, omassa huoneessasi, en la recámara, ja sängyssäsi, en el baño. vessassa. Amén. Amen. Amén. Hay en vosotros esta misma actitud. Olkoon teillä tämä sama Kristuksen mieli. Niégate a ti mismo. Kiellä itsesi. Cuando la iglesia entienda esta verdad, Kun seurakunta ymmärtää tämän totuuden, vamos a hacer luz al mundo. niin silloin olemme maailmalle Tus valkeutena. compañeros de trabajo van a decir, Sinun työkaverisi sanovat, ¿qué le pasa? mitä sinulle on tapahtunut? Vino 5 minutos antes. Hän tuli 5 minuuttia aikaisemmin töihin Se fue 10 minutos después. ja lähti 10 minuuttia myöhemmin. ¿Le pasa algo? Mitä sinulle on tapahtunut? ¿Tienes fiebre? Onko sulla kuumetta? No te has quejado. Miksi et saa valita? Tu mujer va a decir, ¿qué te pasa, cariño? Ja vaimosi sanoo sinulle, että rakas, mikä hätänä? Salimos del culto. Me lähdimme kokouksesta. Hasta viste ofrenda. Oletko? No, hasta ofrenda has dado. Olet jopa uhrannut. No criticas al pastor. Etkä puhu pahaa siitä No pastorista. criticas el sermón. Etkä saarnasta. El marido va a preguntar, cariño, ¿qué te pasa? Ja mies kysyy vaimolta, rakas, mitä sinulle on tapahtunut? Me has dado comida caliente. Olet tarjonnut minulle lämmintä ruokaa. Bueno, en ese terreno no me meto mucho. Joo, en puutu nyt enää tälle alueelle paljon. No me conviene. Ei kannata. Pero ya no vivo yo. Mutta en enää elä minä. Ya no puedo levantar la voz para gritar En voi enää kohottaa ääntäni huutaakseni. o sumirme en el silencio porque estoy enojado. Ja rikkoa hiljaisuutta sillä, että olen vihainen. No dejes que el sol se ponga sobre vuestro enojo. Älkää antako auringon häikäistä silmienne. No des lugar al diablo. Älä anna tilaa vihalle. Pide perdón. Pyydä anteeksi. Siempre, Aina. siempre, Aina. siempre. Aina. Pide perdón. Pyydä anteeksi. Pero yo no fui. A mí me hicieron el daño. Mutta en minä sitä tehnyt, vaan minulle La tehtiin. palabra te dice que tú pidas perdón. Mutta sanassa sanotaan, että sinun tulee pyytää anteeksi. ¿Quieres agradar a Dios? Haluatko olla Jumalalle mieleen? Humíllate. Nöyry. Hermano, no, esa predicación no me gusta. Ai, pastori, tollasista saarnoista. Yo minä vine al pidän. culto Minä tulin para que me kokoukseen, den ánimo, jotta saisin vähän lisää voimaa, para que me den aliento. jotta joku lohduttaisi. Porque ya sufro lo mucho ahí afuera en el mundo y vine al culto para que me hagan sentir bien. Minä olen kärsinyt niin paljon tuolla maailmassa, tulin kokoukseen, jotta oloni tulisi paremmaksi. ¿Quieres sentirte bien? Haluatko tuntea olosi hyväksi? Necesitas a Cristo. Tarvitset Kristusta. Reconócelo como Señor de tu vida. Hän tuntee sinun elämäsi. Solo en Él, Vain hänessä. solo en Él, Vain hänessä el ser humano ihminen se encontrará bien. voi hyvin. Un teólogo decía Eräs teologi sanoi, que el ser humano että tiene en el alma ihmisellä on sielu un vacío ja ihmisellä on sielussa tyhjyys del tamaño de Dios.
Jumalan kokoinen tyhjyys. Solo Dios puede llenarlo. Vain Jumala voi täyttää sen. Amén. Es hermoso, es maravilloso vivir el señorío de Cristo. On ihmeellistä ja mahtavaa elää Kristuksen herrauden alaisuudessa. Tu hogar se convierte en una embajada del reino. Sinun kodista tulee Jumalan valtakunnan suurlähetystö. Tu esposa que era trompuda ahora sonríe. Ja sinun vaimosi hymyilee. Los hijos obedecen. Ja lapsesi tottelevat. Bueno, papito. Hyvä isä. Bueno, mamita. Hyvä äiti. Parece el cielo. He näyttävät palvelijoita. Funciona. Kaikki toimii. Funciona. Kaikki toimii. Compruébalo. Kokeile. Pero tú, humíllate. Mutta sinun pitää nöyrtyä. Vence con el bien. Voita hyvällä. Hermano, Voita paha hyvällä. no hagas que te sirvan, Älä tee niin, että sinua palvellaan. que te adulen, Että sinua palvellaan. que te lisonjeen. Että sinulle... Että sinusta puhutaan hyvä. No importa. Ei sillä ole mitään merkitystä. Dios te ama. Jumala rakastaa sinua. Y eso es más que suficiente. Ja se on enemmän kuin tarpeeksi. Amén. Amén. Amen. ¿A qué horas termino? ¿Ya voy a Tranquilo. terminar? Si es que si no me puedo seguir. Tranquilo. Eikö se ole continuero? Se no hay. Si no te has negado y estás dispuesto a cargar con tu cruz, no puedes ser discípulo. Jos et ole kieltänyt itseäsi, etkä ole valmis kantamaan ristiä, et voi olla opetuslapsi. La palabra miembro no existe en la Biblia. Raamatussa ei ole sellaista sanaa kuin jäsen. La palabra creyente Ei myös sana uskovainen aparece solo 3 veces, esiintyy vain 3 kertaa, pero la palabra discípulo mutta sana opetuslapsi aparece 384 veces. esiintyy Raamatussa 380 kertaa. Jesucristo no vino a ser miembros, Jeesus ei tullut tekemään jäseniä. no vino a buscar asistentes a un culto. Hän ei tullut etsimään läsnä olevia seurakuntaa, Jesucristo vino a ser discípulos. vaan hän tuli tekemään opetuslapsia. Hay en vosotros este mismo sentir, esta misma actitud. Onko teillä se sama Kristuksen mieli? Niégate a ti mismo. Kiellä itsesi. Condiciones fundamentales para ser discípulo de Jesús. Perusehtoja ollakseen Jeesuksen opetuslapsi. Estés en Suomi, Olet sitten Suomessa, en España, Espanjassa, en Ecuador, Ecuadorissa, tengas la cultura que tengas. tai oli sinulla mikä tahansa kulttuuri. Si no reconoces en tu corazón Jos et tunnusta que sydämessäsi, Jesucristo gobierna tu vida että Jeesus Kristus hallitsee elämääsi, y no te has negado a ti mismo, etkä ole kieltänyt no itseäsi, puedes ser su discípulo. et voi olla hänen opetuslapsensa. No es una negación religiosa, Ei se ole sellainen no es que uskonnollinen aprendes kieltäytyminen. una jerga, un lenguaje religioso. Ei ole se, että opit semmoisen uskonnollisen sanaston, Es una actitud de vida, vaan se on semmoinen elämän asenne. es la transformación de tu carácter Se on sinun luonteesi muutos, sobre tu tradición, joka menee sinun tapojesi yli, sobre tu enseñanza, sinun oman opetuksesi yli, sobre tu cultura, sinun kulttuurisi yli, para acomodar todo lo que es de tu vida a la voluntad de Dios. laittaakseen kaiken, mitä sinua elämässäsi Jumalan tahdon alaisuuteen. ¿Gobierna Jesucristo tu vida? Hallitseeko Jeesus Kristus elämäsi? ¿Cómo saberlo? Kuinka voit tietää sen? Fácil. Helposti. Yo siempre digo Minä aina sanon, que el mejor termómetro de mi fe että paras mittari, uskon mittari minulla es mi casa. on minun oma kotini. Pregúntale a tu mujer, Kysy vaimoltasi, pregúntale a tus hijos, kysy lapsiltasi, pregúntale a los íntimos tuyos, kaikkein läheisimmältä ihmiseltä. ¿cómo me ves en la fe? Miten näet minut uskossa? Un hermano decía, no, mejor no les preguntes. Eräs veli sanoi, että parempi jos et kysy. Amados, muchas gracias por abrir vuestro corazón. Rakkaat, paljon kiitosta siitä, että sain avata sydämen. Realmente estoy muy contento de estar aquí con vosotros.
Olen todella iloinen siitä, että saan olla täällä teidän Y ya que keskuudessanne. el Señor ha permitido que uno de mis hijos venga a Finlandia, Ja kun Herra on sallinut, että yksi lapsistani on tullut Suomeen, para vosotros lamentablemente että teille valitettavasti no será la última vez que me veáis. tämä ei ole viimeinen kerta, kun näette minut täällä. Vamos a ponernos en Ja pie. noustaan kaikki seisomaan Vamos a orar. ja rukoillaan. Padre, hemos oído tu palabra, Herra, Isä, olemme kuulleet sinun sanasi, que Jesucristo, siendo Dios, jonka Jeesus Kristus, joka oli Jumala, no escatimó ser igual a Dios, hän ei pitänyt kiinni oikeudestaan olla Jumala. no se aferró a su condición de Dios, Hän ei pitänyt kiinni oikeudestaan olla sino Jumala, que se despojó a sí mismo vaan hän alensi itsensä. y se hizo obediente Ja hän oli kuuliainen. y se hizo siervo Ja hän tuli hasta la palvelijaksi muerte. kuolemaan saakka. Por eso tú lo has exaltado Siksi sinä olet korottanut y lo has hänet puesto más allá de lo alto, ja olet laittanut hänet sinne kaikkein korkeimmalle paikalle, para que reconozcamos jotta me que tunnustaisimme, Jesucristo es el Señor, että Jeesus Kristus on Herra, el amo, isäntä, el dueño, isäntä, el rey, el kuningas, soberano, el que kaikkein manda. korkein, se jonka käskee. Gracias, Señor, Kiitos Herra, por revelarnos esta verdad, että sinä olet paljastanut meille tämän totuuden, por recibirnos en tu reino. että sinä olet vastaanottanut meidän valtakuntaasi. Establece tu reino en la iglesia. Herra, tee sinun valtakuntasi, Establece tu reino en la tierra. palauta sinun valtakuntasi maan päälle, Y que yo sea parte, Señor, ja että minä saisin olla osa siitä, de tus hijos, olla osa sinun de tus lapsiasi, discípulos. sinun opetuslapsiasi. Espíritu Santo, Pyhä Henki, dame fuerza y poder anna minulle voimaa, para negarme, jotta voisin kieltää para itseni, morir jotta voisin a mí kuolla, mismo kuolla itselleni y ser Jesús, ja olla Jeesus, porque lo he recibido en mi corazón, koska olen vastaanottanut sinun confesado sydämeni. con mi boca Olen tunnustanut que suullani, Jesucristo es el Señor, että Jeesus Kristus on Herra, que Dios lo levantó de los muertos, että Jumala nosti hänet kuolleista. que soy su embajador, Minä olen hänen lähettilänsä que represento a Jesús ja minä edustan con mi Jeesusta boca, suullani, con mis pensamientos, ajatuksillani, con mi actitud, con mi asenteellani, carácter, con mi luonteellani, corazón, sydämelläni, para gloria de Dios Jumalan Padre. kunniaksi. En el nombre de Jesús. Jeesuksen nimessä. Amén. Amen. Amén. Amén.